Tervetuloa Huipulla podcastin pariin. Tänään sukellamme syvälle Kiinan politiikan ytimeen ja tarkastelemme yhden maailman vaikutusvaltaisimman johtajan, Xi Jinpingin, matkaa valtaan. Miten puolueen eliitin pojasta tuli Kiinan kommunistisen puolueen kiistaton johtaja, jonka otetta verrataan jopa Mao Zedongiin. Tämä on tarina laskelmoinnista, pitkäjänteisestä uran rakentamisesta ja häikäilemättömästä vallan keskittämisestä. Xi Jinpingin tarina alkaa etuoikeutetusta asemasta. Hän syntyi vuonna 1953 Pekingissä Xi Chongchunin poikana. Xi Chongchun oli yksi kommunistisen puolueen ensimmäisen sukupolven johtajista, vallankumoussankari ja Maon läheinen kumppani, ainakin jonkin aikaa. Tämä tausta teki nuoresta Xistä niin sanotun prinssin, puolueeliitin jälkeläisen. Mutta Kiinan politiikka oli kaikkea muuta kuin vakaata. Vuonna 1962, kun Xi oli vasta 9-vuotias, hänen isänsä joutui Maon epäsuosioon ja puhdistettiin puolueesta. Tämä mullisti nuoren Xin elämän täysin. Perhe menetti asemansa, ja kun kulttuurivallankumous pyyhkäisi yli maan vuonna 1966, Xi joutui vainon kohteeksi isänsä rikosten vuoksi. Hänet lähetettiin 15-vuotiaana maaseudulle Liangjiahen kylään, Shaanxin maakuntaan pakkotyöhön 7 vuodeksi. Nämä vuodet olivat äärimmäisen rankkoja, mutta Xi on myöhemmin kuvannut niitä myös muovaavina kokemuksina. Hän oppi tuntemaan tavallisen kansan elämää ja kestävyyttä. Paradoksaalista kyllä, vaikka puolue oli kohdellut häntä kaltoin, Xi ei kääntänyt sille selkäänsä. Päinvastoin, hän yritti liittyä kommunistiseen puolueeseen useita kertoja, mutta hänet torjuttiin isänsä poliittisen leiman vuoksi. Vasta vuonna 1974 hän lopulta onnistui. Kun kulttuurivallankumous laantui ja Deng Xiaoping nousi valtaan, Xi Chongchun rehabilitoitiin. Tämä avasi ovia myös pojalle. Xi Jinping pääsi opiskelemaan arvostettuun Tsinghuan yliopistoon Pekingiin, josta hän valmistui kemian insinööriksi. Tärkeämpää oli kuitenkin, että hän alkoi rakentaa poliittista uraansa. Toisin kuin monet muut prinssit, jotka käyttivät sukunimeään hyväkseen noustakseen nopeasti Pekingin politiikan huipulle, Xi valitsi toisen tien. Lyhyen keskussotilaskomission sihteeristössä vietetyn ajan jälkeen hän pyysi siirtoa maakuntiin. Hän aloitti uransa ruohonjuuritasolta, toimien ensin Hebein maakunnassa, paikallistason johtajana Zhengdingin piirikunnassa. Tämä oli tietoinen valinta. Xi halusi kerätä kokemusta paikallishallinnosta, rakentaa mainettaan pragmaattisena ja maanläheisenä johtajana ja välttää Pekingin valtataisteluiden välitöntä polttopistettä. Hän eteni urallaan vakaasti, mutta ilman suurta julkisuutta. Hän keskittyi talouskehitykseen ja osoitti olevansa pätevä hallintomies. Todellinen nousu alkoi 1990-luvulla ja 2000-luvun alussa. Xi vietti 17 vuotta Fujianin maakunnassa Kaakkois-Kiinassa, nousten lopulta maakunnan kuvernööriksi. Fujian sijaitsee Taiwania vastapäätä, ja Xi keräsi kokemusta paitsi talouden johtamisesta myös suhteista Taiwaniin ja ulkomaisiin investointeihin. Hän onnistui myös navigoimaan maakuntaa ravistelleiden korruptioskandaalien läpi ilman, että hänen oma maineensa tahriintui merkittävästi. Vuonna 2002 Xi siirtyi naapurimaakunta Zhejiangiin, tällä kertaa vielä korkeampaan asemaan puoluesihteeriksi. Zhejiang oli yksi Kiinan dynaamisimmista ja vauraimmista maakunnista, tunnettu yksityisestä yrittäjyydestään. Xi jatkoi talouskasvua tukevaa linjaansa ja vahvisti mainettaan osaavana johtajana, joka ymmärsi markkinatalouden realiteetteja,
toki puolueen tiukassa ohjauksessa. Käännekohta tapahtui vuonna 2007. Shanghain puoluesihteeri joutui eroamaan korruptioskandaalin vuoksi ja Xi nimitettiin hänen tilalleen. Vaikka Xin pesti Shanghaissa kesti vain 7 kuukautta, se oli äärimmäisen tärkeä. Shanghai on Kiinan taloudellinen keskus ja sen johtaminen on näkyvä ja vaativa tehtävä. Onnistuminen tässä roolissa sinetöi Xin aseman yhtenä Kiinan seuraavan sukupolven johtajista. Samana vuonna 2007 pidettiin Kiinan kommunistisen puolueen 17. puoluekokouksen. Tässä kokouksessa Xi Jinping nostettiin politbyroon pysyvään komiteaan Kiinan todelliseen valtakeskukseen. Vielä merkittävämpää oli, että hänet asetettiin protokollassa korkeammalle kuin toinen nouseva tähti, Li Keqiang. Tämä oli selvä signaali siitä, että Xi oli valittu silloisen presidentin Hu Jintaon todennäköiseksi seuraajaksi. Seuraavat 5 vuotta Xi toimi Kiinan varapresidenttinä ja valmistautui huolellisesti vallanvaihtoon. Hän hoiti tärkeitä tehtäviä, kuten Pekingin olympialaisten järjestelyjen valvontaa, ja loi suhteita niin puolueen sisällä kuin kansainvälisestikin. Hän piti kuitenkin matalaa profiilia, eikä paljastanut poliittisia linjauksiaan tai todellisia tavoitteitaan. Monet tarkkailijat pitivät häntä kompromissiehdokkaana, ehkä jopa heikkona johtajana, joka jatkaisi Hu Jintaon kollektiivisen johtamisen mallia. He olivat väärässä. Marraskuussa 2012 18. puoluekokouksessa Xi Jinping nimitettiin odotetusti kommunistisen puolueen pääsihteeriksi ja keskussotilaskomission puheenjohtajaksi. Seuraavana keväänä 2019 hänestä tuli myös Kiinan kansantasavallan presidentti. Hän oli nyt Kiinan kiistaton johtaja. Ja heti valtaan noustuaan Xi alkoi keskittää valtaa itselleen tavalla, jota ei ollut nähty sitten Deng Xiaopingin aikojen, ja jota jotkut vertaavat jopa Maoon. Ensimmäinen ja näkyvin työkalu oli valtava korruption vastainen kampanja. Se iski niin tiikereihin, korkean tason johtajiin, kuin kärpäsiin, matalamman tason virkamiehiin. Kampanja oli kansan keskuudessa aluksi erittäin suosittu, sillä korruptio oli rehottanut laajalti. Mutta samalla se oli tehokas väline poliittisten vastustajien ja potentiaalisten kilpailijoiden eliminoimiseen. Useita korkea-arvoisia johtajia, kuten entinen politbyroon pysyvän komitean jäsen Zhou Yongkang ja kenraalit Zhu Kaihou ja Guo Boxiong, tuomittiin tai puhdistettiin. Xi varmisti, ettei kukaan voinut haastaa hänen auktoriteettiaan. Samanaikaisesti Xi vahvisti ideologista otettaan. Hän lanseerasi Xi Jinping aate sosialismista kiinalaisin erityispiirtein uudelle aikakaudelle. Tämä aate kirjattiin puolueen peruskirjaan, nostaen Xin teoreettisen aseman Maon ja Dengin rinnalle. Henkilökultin piirteet alkoivat voimistua. Lisäksi Xi perusti ja otti johtoonsa lukuisia uusia puolueen johtavia pienryhmiä, jotka ohittivat perinteiset hallinnon rakenteet ja keskittivät päätöksenteon suoraan hänelle itselleen lähes kaikilla politiikan aloilla, taloudesta turvallisuuteen ja internetin valvontaan. Viimeinen ja kenties dramaattisin askel vallan keskittämisessä tapahtui vuonna 2018, kun Kiinan kansankongressi poisti perustuslaista presidentin 2 kauden virkarajoituksen. Tämä muutos avasi Xille mahdollisuuden hallita elinikäisesti, rikkoen Deng Xiaopingin aikanaan asettamat rajat, joiden tarkoitus oli estää yhden miehen diktatuurin paluu. Xi Jinpingin nousu Kiinan huipulle ei siis ollut sattumaa. Se oli vuosikymmenten mittainen määrätietoinen matka, joka alkoi puolueeliitin varjosta,
kesti kulttuurivallankumouksen koettelemukset ja eteni järjestelmällisesti paikallistason tehtävistä maakuntien johtoon ja lopulta Pekingin valtakeskukseen. Hän käytti hyväkseen verkostojaan, rakensi mainettaan pätevänä, mutta varovaisena johtajana ja iski oikealla hetkellä keskittääkseen vallan itselleen ennennäkemättömällä tavalla modernin Kiinan historiassa. Hänen aikanaan Kiina on siirtynyt Deng Xiaopingin aloittamasta kollektiivisen johtamisen ja matalan profiilin pitämisen kaudesta kohti itsevaltaisempaa, henkilöityneempää johtajuutta ja assertiivisempaa roolia maailmalla. Xi Jinpingin tarina on edelleen kesken, mutta hänen nousunsa valtaan on jo nyt muokannut Kiinaa ja koko maailmaa pysyvästi. Kiitos kun kuuntelit. Kuullaan taas ensi jaksossa.